Se on syönyt niitä keksejä. Mä oon kuullut. Ei varmaan. Mennään, mennään soittamaan. Mä yritin sanoa sille, että älä nukahda. Ei, nyt voisi olla jotain apua. Kaikki niin eri lailla. Ei ole enää niin kuin... Kaikki on niin muuttunut siitä. Vähän stressaa, mutta mä en tiedä, mistä se oli. En mä oo kenoa. Inkerin suomalainen. Sitten tässä kun missä me ollaan nyt tällä hetkellä. Itse asiassa mä oon jo... Hei! Ai sullakin on kiire. Mitä sä tarkoitat? No just tätä. Mitä sä teet? Koita olla kuristunut. Niinku oikeesti. Mä oon maanviljelijä. Mun isä oli oikeesti maanviljelijä. Muissa oli presidentti. Sä olet nyt kerrankin jotain oikeeta. Kun mä menen kotiin, niin mä tiedän, että mun pitäisi silittää paita ja laittaa se päälle ja mennä kokoukseen. Se tuntuu, että mä pystyisin kaatamaan nämä saatana tiiliseet vaan nojaamalla niihin. Musta tuntuu, että mä voisin heittää tämän kravaatin poikkipuun ja pistää itteni kiikkuun. Mä voin ehkä auttaa sua. Miten? Tu. Tu minne? Hullua. Mitä asia? Tule nyt. Näet sen. Thank you.
sun lunta. Mä näin, kun sä otit ton keksin. Mä tiiin.